Joo, just näin. Mitä sä haluat? Voisi ottaa Marttiini. Joo, juodaan tässä vähän ja sitten käydään katsomaan mitä nyt tekee. Mikä se on? Se on vielä peittää kaiken. Joo. Oi vitsi, kiva. Hei, hei! Mitäs sä täällä? Mä oon juhlimassa mun synttäreitä. Oi, onneksi olkoon! Mitä sä teet täällä? Ja muutaman kaverin kanssa vaan viettää iltaa. No hei, tosi kiva nähdä. Samoin! En mäkään. Jos mitä juomaan sä teit, niin se rani alkaa arvostus. Mä siinä viiniä. Noin, ja sitten. Usein. Hei, käydäänkö hakee toiset juotavat? Joo. Oliks toi Emma? Mä luulin, että te olette parhaita kavereita joskus. Niin nimenomaan joskus. Uskallanko mä kysyä, mitä tapahtuu? Sä välität siitä liikaa. Älä anna sen pilaa sun synttäreitä. Mulla on sulle jotain. Vautsi. Nyt mennään tanssiin. Sori, saisiko tulla pesee mun kädet? Hei, sun tiara! Ei sitä huomaa. Näytät melkein samalta kuin silloin, kun leikittiin prinsessoja pienenä. Muistat? Totta kai. Musta oli hassua, miten sä et ikinä halunnut leikkiä mitään muuta. Meidän piti aina olla 2 prinsessaa, jotka asuu yhdessä niiden hamsterien kanssa. Sitten sä et yhtäkkiä halunnut leikkiä enää ollenkaan. Mä en ymmärtänyt ikinä miksi. Sä sulloit mut vaatekomeroon, kun sun vanhemmat toi huoneeseen. Sä häpesit mua niin paljon, että sä jätit mut siinä ainakin tunniksi ennen kuin uskallisit avata sen oven. Sit sä olet kun mitään ei olisi tapahtunut. Mun mielestä nää vois nyt lähteä eläintarhaan. Sä et edes huomannut, että mä olin itkenyt mun silmät puhki. Mua pelotti, okei? En mä ymmärtänyt mun tunteita sen ikäisenä. No se satutti. Toivottavasti sä sen ymmärrät.